Osmo, Liisa, Pasi, Eini ja Jaana Kuortaneelle heinät töihin Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Jaana heiloo kuin 5 Jaanaa, Pasi Valmetilla painaa paanaa. Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Jos sataa ollaan juovuksissa ehkä, mutta huomenissa Pohjanmaa taas tarjoaa toimintaa. Jaana heiloo kuin 5 Jaanaa, Pasi Valmetilla painaa paanaa. Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Mennään Osmo, Liisa, Pasi, Eini ja Jaana Kuortaneelle heidät töihin Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Jaana heiloo kuin 5 Jaanaa, Pasi Valmetilla painaa paanaa. Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Jos sataa ollaan juovuksissa ehkä, mutta huomenissa Pohjanmaa taas tarjoaa toimintaa. Jaana heiloo kuin 5 Jaanaa, Pasi Valmetilla painaa paanaa. Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Mennään Osmo, Liisa, Pasi, Eini ja Jaana Kuortaneelle heinät töihin Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Jaana heiloo kuin 5 Jaanaa, Pasi Valmetilla painaa paanaa. Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Pohjanmaa tarjoaa toimintaa. Mä tiedän, mistä nousee tämän miehen itsetunto. Jo lapsena se alkoi, kuka ties. Ei liity siihen ulkonäkö, viisaus ei kunto, vain että musta kasvoi transitmies. Ei hiasessa koskaan tuntunut näin miehekkäältä. Roadrunner soi on melu melkoinen. Ja illan suussa kotiuduttuaan taas reissun päältä mies onnellinen avaa oluen. Transitmies, transitmies, näyttää hienolta kun tulee transitmies. Vain 2 vuotta sitten siihen remontoitiin kytkin, sen takajarru säätyy itsestään. Jos korroosio pelteihin on hieman iskenytkin, ei naftakorkin viereen vähäkään. Taas katsastus kun lähestyy, mä ryömin auton alle ja siellä jonkun tunnin hitsailen. Ja sitten kun mä rehvakkaasti kurvaan asemalle, mua vastaan inssit juoksee laulaen. Transitmies, transitmies, näyttää hienolta kun tulee transitmies. No voimaa täytyy olla, rattia jos mieli kääntää. Ei haittaa sitä,
kella voimaa on. Ja perä aina transitissa jonkun verran ääntää, mutta muuten tekniikka on